No niin, Aku, nyt on kesärakkaus sitten koettu. Kiitos siitä. Kiitos itsellesi. Se oli ihana. Sä haluat tähän haastattelun alkuun niin purkaa tuon mun vitsin. Mä haluan purkaa sen, koska mä ajattelin, ettei sulle nyt jää sitten Suomen nuorison ja Suomen kansan silmissä, niinku, että se joudut nyt valvomaan seuraavia öitä. Joo, kiitos. Ja musta se oli hieno vitsi tavallaan, niinku se blondi ankka oli niin blondi, että se halusi niinku valkasta itsensä uudestaan. Aivan. Mutta ei mennyt kauppaan ostamaan vetyperoksidia, vaan klorittia. Nimenomaan. Joo, eli blondi on blondi, vaikka voissa paistaisi. Musta siinä oli hieno perusajatus. Että eli se oli hyvä vitsi. täällä tää Summerin henkilökunta on täysin huumoritajutonta porukkaa, kun eivät reagoineet sen enempää, mutta varmaan tulee sitten nauhalta naurut jälkikäteen. Aku tänään ei Tänne tuli. Tänään ei laiteta suita makiaksi, mutta tänään tehdään silti torttua, nimittäin Jusu Sokrateen Runebergin torttua ja ainekset on lenkki, makkara, ketsuppi ja sinappi. Mä ajattelin, että tuo veitsi on sitä varten, että sä teet yhteiskunnalle palveluksia ja tapat mut, mutta nyt sä ilmeisesti... Mä näytän sulle vähän niinku eteen, että miten... Mä oon kasvissyöjä. Joo, et ole tänään kasvissyöjä. Siis eihän tässä oikeesti ole mitään lihaa. No se on totta, tää nimittäin jos tää HK on sininen, niin tää luokitellaan EU-ssa leivonnaiseksi. Oikeesti? Joo, kyllä, koska tässä on jauhoa niin paljon enemmän kuin lihaa. Joo, mutta se homman nimi on se, että sä kuorit tosta. Siis teenkö mä nyt tätä kanssa? Joo, teet ihan, mä teen sulle mutta eteen. mulla ei veistä. Mä teen sulle eteen pari, niin sä saat sen jälkeen. Okei. Noin. Sitten sulla on tossa niinku nää itse pullat on niinku valmiina. Sitten on Turun sinappi ja ruotsalainen tuote, joka tehdään Puolassa. Puolassa kyllä, Joo, noin. tää on nyt tarkistettu. Ja sitten laitetaan siihen ympärille ihan supisuomalaista ketsuppia. Okei. Ja tämähän on kuin teidän keittiössä. Joo. Kokki kolmonen. Ja siitä saat maistaa. Ai mun ei tarvinnut tehdä ollenkaan. Sä saat maistaa nyt ja sitten, että miltä se maistuu ja sitten saat tehdä. Minä uhraudun nyt, mutta tässä on, eihän tää lihaa ole. Miltä tuntuu? Kyllä tuntuu hyvältä. Hyvä. Tää on vähän niinku meidän kesärakkaus. Joo. Sä saat nyt alkaa tekemään näitä omia versioita. Joo. Ja mä jututan sua vähän Saanko mä tän viedä kotiin? Joku palkka tästä. Se saat viedä, mut tee vaikka tosta. Älä kolisuttele nyt, siellä on kuule äänimiehet ihmeet. Saat oman lautasen. Noin, ole hyvä. No niin. Sykon keittiössä. Aku. Norman Bates tekee makkara. Sä oot pompannut suuren yleisön tietoisuuteen Marja Tyrninä. Marja Tyrnillä on Facebookissa melkein 60 000 fania. Se on hirveä määrä. Se on hirveä Siellä on paljon määrä. hairahtuneita. Missä vaiheessa alkaa pännimään Marja Tyrni jutut? Kyllä ihan alusta asti on pänninyt, mutta valinta tehtiin, niin oli pakko pitää hahmosta kiinni, mutta kiva, että Suomen kansa on ottanut hahmon omakseen ja laittanut suut makiaksi. Suut makiaksi. Tänään me ei laiteta suita makiaksi, me laitetaan ne suolaiseksi. Laitetaan mieliapiaksi nyt. Nimittäin tää on sen verran herkullista tää. Katsotaan nyt väliin Peten video I'm an Accident, sitten jatketaan täällä. Se on hieno. Ei oo muuten niin hyvä kuin Matkalla Pallivaan. Ei oo, siitä on samaa mieltä. Noin, ihana. Rusinapullo. Noniin, nyt on valmis. Tää on valmis. Tää on Akun torttu. Tää on nyt Akun torttu, ei Marja Tyrni. Tää on Akun torttu. Tää on tässä, jos mä pikkasen avaan, mä en tiedä, että saako tätä johonkin läikuvaa, mutta tässä on tämmönen niin kuin... Tää nimi on Koomikon kyyneleet, eli tässä on tässä on niinku tää koomikon naama, että hänellä on tämmöiset punaiset rillit ja punainen hymyilevä suu ja sitten on joku vauva niinku kakannut noihin silmiin, että se on tavallaan niinku se on tämmönen. Muun muassa tästä löytyy kuvia Summerin netistä www.yle.fi/summeri. Mutta nyt hetkeksi Akuun. Niin. Putous on nyt loppu. Viime viikolla päättyi. Minkälaiset on päällimmäiset fiilikset? No kyllä ne on vähän hämmentyneet sillä tavalla, että kun tässä on tästä julkisuudesta puhuttu, niin että kun tavallaan tää oli tämmönen hauska vitsi meidän mielestä tehdä tää sketsihahmokilpailu, niin ihmiset on ottanut se aika vakavasti ja vakavissaan ja tosissaan. Tuolla nettipalstoilla kuulemma käydään aika aggressiivistakin keskustelua, että Kete Rahkosen fanit niin heittää Turun sinappia Marian fanien päälle ja toisinpäin sitten, mutta suomalaiset ilmeisesti rakastaa kilpailuita ja
tässähän on ollut näitä kaikkia reality-parodiaa ja muuta, että Niin, käännetään taulut ja muut, mutta ne on otettu aika totisesti ja on se mielenkiintoista, että Marja Tyrniä pyydetään kyllä edustamaan, jos jonkinmoisiin tilaisuuksiin. Nähdäänkö Marja Tyrniä vielä missään? Kyllä varmaan, että katsotaan nyt, että miten niinku suuren kansan, että tuleeko se torttuvartti sinne Maikkarin aamuun vai julkaistaanko keittokirja. Kustantajaa ei vielä ole, mutta Marjalla on kyllä kuvat otettu ja reseptit kirjoitettu. Että siinä on tietysti se, että Marjan tapa tehdä näitä reseptejä niin on yleensä, että se kolminkertaistetaan se sokerin määrä aina. Niin, aivan. Et kun nyt eletään, niin laitetaan sitten kerralla sut makiaksi. Sut makiaksi. Joo, sulla oli myös tää terhityrni. Joo, mulla on oma terhityrni. No niin, se on Marjan tämmönen joku lapsi. Niin. Joo. Hän mennyt pilalle. Eli nyt, niin, no joo. Terhityrni, joka on oikeesti mies, mutta hänellä on äänen murros vaan. Lähtisitkö uudestaan mukaan vai pelkäätkö leimautumista? Siis mihin mukaan? Mukaan tämän kaltaiseen viihdeohjelmaan. Mä oon jo lupautunut kakkoskaudelle. että tavallaan niinku toi rikos on tapahtunut. En mä pelkää leimautumista, että sekin on varmaan jo tapahtunut, mutta kyllä se aina öisin ahdistaa, mutta päivisin mä yritän elää sen kanssa. Mutta sua nähdään myös draaman puolella. Joo. Kerropas siitä tänä vuonna. No Matti Ies on saanut kunnian työskennellä jo ja nyt huhtikuussa tehdään toinen osa, niin tämmönen kuin Petri Tammisen romaanin Enon opetukset perustuva TV-elokuva tulee kotikatsomosta Ykköseltä syksyllä. Ja muitakin TV-projekteja on ollut, mutta se on vähän semmoinen vakavampi juttu, että mut on kelpuutettu nyt kuitenkin, että ei nyt ihan lopullisesti ole leimauduttu. Aivan. Itse asiassa Matti on ottanut mut tähän rooliin ennen kuin Marja Tyrni henkilö oli olemassa, että tavallaan hän varmaan katuu valintaansa nyt jälkikäteen. Niin luultavasti. Joo. Mutta kohta nähdään lisää kevyttä akua, nimittäin tänään vielä vuorossa tanssipeli. Oi, aivan ihastuttu. Ihanaa! Nyt valmistautumaan siihen. Mennään sinne. Ai no nytkö se alkaa? Nyt se alkaa. Hei, Summerin uudistuneella nettisivulla on myös Pete Parkkonen kisa käynnissä, mistä voi voittaa Peten uusia levyjä I'm an Accident. Sieltä voi myös voittaa näitä hienoja uusia Summeri-paitoja. Ja tämmöisen paidan voittaa myös tämänpäiväisen tanssikilpailun voittaja. Pojat, jännittääkö? Jännittää todella jännittää. Laitetaan peli käyntiin. No niin, hei tässä. Siitä. Onnea. Peli. Okei. Round one. Saa kannustaa kumpi voittaa. Ja käsiä yhteen. No niin, Pete! Great! Pete aloittaa ainakin aika hyvin. Joo, fantastic! Kyllä menee. Akuakin aika hyvin. Aku johtaa, ei kun Pete johtaa. Älä huuda! Pete johtaa. Pete on treenannut aivan selvästi. Ei Akulle mitään paineita, mutta... Paljon saa pisteitä, jos kaatuu? Jos kaatuu näyttävästi. Paljon. Osu vaan 4 nappuloille. Voi antaa säällistä tämmösen paito sulle. Säällistä. No nyt meni 10%. Oli sama aika jo. Eikä. Pete on ihan aka tässä näin. Nyt loppuu toi tommonen. Ei. Pese sitä, Mä en pysty pelaamaan yhtään. Sun prosentti tippu nollaan. Aku, osu nyt siihen. Aku, yritä. Ei. Loppukiri nyt. Ei, kyllä nyt näyttää siltä, että Pete on viemässä tätä. Aku, hei, nyt loppukiri. Ei ole enää auta tällä jäljellä. Hyppää niihin kaikki yhtä aikaa. Aika hienoa. Se oli hienosti. 69,40%. Ei liian epäselvää, miten Tämä on tässä jotenkin epäkunnossa, koska ei mulla voi 0% olla siis. Hyvät naiset ja herrat, Kyllä, Pete, joo. sä voitit tänne. Koneen irti. Kiitos vieraille. Kiitos. Mukava päättää tällaiseen iloisiin tunnelmiin tää ensimmäinen Summerin lähetys. Joo, no ei tää on. Kiitos tästä. Summeri taas ensi viikolla. Vieraina Apulanta, Jukka ja meidän Laari. Moro! Moro! Hei! Nyt kilkuttakaa kameralle.